Hei ja tervetuloa tänne Opetushallitukseen. Mä oon pahoillani, etten päässyt olemaan paikalla. Mielelläni olisin itsekin ollut, mutta koska näen, että teette niin äärimmäisen tärkeää asiaa yhdessä tänään, niin, niin halusin kuitenkin videovälityksellä välittää teille kaikille terveiset. Me ollaan rakentamassa uutta Opetushallitusta ja, ja, ja me ollaan. Siellä aika syvällisesti pyritty miettimään koko porukan voimin, koko talonväen voimin sitä, että, että mikä se meidän olemassaolon tarkoitus on, mitä tämä julkinen palvelu oikein on ja mikä on myöskin se työskentelytapa, miten me asioita yhdessä tehdään. Ja siinä me on itse asiassa päädytty semmoiseen olemassaolon tarkoituksen määrittelyyn opetushallitukselle kuin intohimona oppiminen. Ja se on tietysti semmoinen asia, että kun meidän tehtävä on kehittää koulutusta ja edistää kansainvälisyyttä, niin se on se tehtävä, mitä me yritetään niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa ja kaikkien suomalaisten osalta saada aikaan, että se intohimo oppimiseen tarttuisi jokaiselle ja jokainen voisi kasvaa omaan potentiaaliinsa. Mutta samaan aikaan se on viesti myöskin meidän talon omalle väelle ja omalta väeltä itselleen sille, että miten me halutaan tehdä töitä että me halutaan tehdä sitä intohimolla ja niin, että me opimme itse myöskin jatkuvasti uutta. Ja ehkä tämä iso muutos tässä ajassa onkin se, että se työ ei ole enää sitä liukuhinnan äärellä olemista tai toimistopöydän äärellä olemista niin, että se työ pysyy päivästä toiseen samana, vaan sen työn konteksti muuttuu joka päivä, jolloin itse asiassa työstä tulee oppimista. Se on itsessään jatkuvaa oppimista. Ja se edellyttää silloin ihan, ihan toisenlaista asennetta myöskin siihen asiantuntijuuteen ja siihen oman työnsä kehittämiseen ja niiden ongelmien ratkaisemiseen, mitä siihen julkiseen palveluun sisältyy. Ne ongelmat on tänä päivänä sen verran haastavia, että me julkisen palvelun toimijat, me ei myöskään yksin kyetä niitä ratkaisemaan, vaan me tarvitaan siihen eri, to, eri toimijoiden apua, tarvitaan siihen niin kansalaisyhteiskunnan toimijoiden apua, muiden julkisten viranomaisten apua. Ja sitten me tarvitaan entistä enemmän sitä, että noi kansalaiset on myöskin mukana niitä ongelmia ratkaisemassa. Että me yhdessä julkiset toimijat ja kansalainen kyetään edesauttamaan semmoista kehityskulkua, joka helpottaa ja ratkaisee niitä kansalaisten yksittäisiä tarpeita. Ja se on lähestymistapana ihan erilainen kuin se perinteinen tapa toimia ja sekin edellyttää oppimista sitä, että meillä ei ole valmiita vastauksia, mutta me ollaan valmiita lähtemään yhdessä rakentamaan ratkaisuja kansalaisten kanssa. Näillä sanoilla niin tosi hienoa, että olette koolla ja parasta innovatiivista päivää teille kaikille ja mä luotan siihen, että te löydätte hyviä ratkaisuja e-oppimisen keinoin.